Meidän asiakkaat on helpottaneet ilmastopäästöjä tänä vuonna valtavasti. Käyttäjät ovat hyvittäneet auton hiilidioksidipäästöjä jo lähes 100 000 kilometriä. Tämän lisäksi meidän One Way-palvelu on vähentänyt päästöjä jo 38 tonnia. Määrä on muuten sama, kun mä ajasin tällä autolla Suomen päästöpäähän 300 000 kertaa. Nämä kompensoidut päästöt me sidotaan kotimaassa hiilinieluihin sekä 4H-yhdistyksen taimiteko-ohjelmaan, jolla me samalla työllistetään Suomen nuorisoa. Luonnon perintösäätiön avustuskohteeksi me valittiin Kukkelimetsän suojelu, jolle me voidaan tehdä vielä vähän ekstra hyvää Suomen luonnon hyväksi. Seuraavalla kerralla, kun sä tarvit henkilö- tai pakettiautoa käyttöön, ota säkin yhteiskäyttöauto. Sillä tavalla sä voit tehdä palveluksen ilmastolle ja luonnolle.